Ei moikka, tää on Lukas. Tänään me tehdään semmoista video, missä me teemme kaikkea siistiä ja enää 5 päivää jouluun ja jouluna, eli just jouluna. Jouluna tulee spesiaali, minkä mä tulen tekemään. Mutta mä en nyt pysty käyttämään muita juttuja, niin mä käytän tää Viva-video. Tai Viva-video, tästä on ilmanen ja kallis, mutta me ei saa ostaa. Eli tästä voi tehdä vaan 5 minuutin kestäviä videoita, mikä on todella tylsää. Pitäis ostaa se oikein. Testata. Me testataan se. Mutta mitä puheita. Aloitetaan. Mikä? Meillä tulee toisenlainen joulun jälkeen jotain pihavideoita ja vähän pelivideoita ensimmäinen peli. Mutta aina jo. Elikkä mitä pitää näitä puheita me odottakaa, minä teen näitä. Elikkä mun lempijuoma kannattaa ostaa on Smurflimissa ja lempiherkku karkki ei koko. Muista ihan sama jos valittais kaikista niin suffeli, puffeli ja popcorni. Joo, hyvimpiä juttuja. Mutta jos seuraavassa videossa voi tulla, meillä on 2 kissaa, mitkä on ollut meillä jo 2 vuotta. Kai 1,5, en muista. Toinen on tossa. Toinen on tässä ihan karre. Ja se on sen se on se. Mutta joo. Mä panen teille yhden siisteimmän biisin. Eli joo. Siinä oli 2 maailmassa mun lempibiisejä, mutta se 1 ei ollut mun. Laita. Mutta kaikki aina videoissa tekee jotain tämmöistä videolla kun pystyy. Sen kuvioja tonne. Mä en tiedä miksi. Se on tylsää. Haloo. Mut nähdään. Mut muistakaa tykätä. Muuten.